Okei, nyt on lauantai. Kello on jotain, en muista. Paljon me ollaan Mall of Amerikassa. Mikä tämän paikan nimi oli? Tää on oikeesti lauantai. Koko, tää oli joku koko tiki. Koko tiki. Tää on vähän värikäs paikka. Tää on jouluvaloja. Se siellä ja Kiiralla on meille kerrottavaa. Baby. Miten sanotaan baby latinaksi? En mä tiedä. Baba. Si, ruski. Pippa ruski. Joo. Eli joka tapauksessa tänään oli Paragon. Paragon. Wow. Mitä? Ja alatte se voittiin. Sekä siis tota kilpailun esi, että parhaat vaatteet. Ei olisi paremmin voinut siis mennä. Suomi! Perkele! Mitä sensuroidaan? Joo, eli meni ihan niin hyvin kuin olisikin voinut mennä. Paitsi mun melkein lähti oikeasti vaatteet päältä, mutta ei se mitään, ei mitään. Se oli vaan melkein. Joo. Nyt ollaan lähdettiin nimepäivällisille näiden muiden paraparaajien kanssa, mutta päädyttiin sitten syömään kesken tänne, kun joskus halusi mennä syömään krepsejä ja toisaalta halusi mennä syömään jotain muuta ja vaa. Me tultiin tänne, kun on nämä märkät. Me bongattiin matkalla vaikka millä kivaa. Olemme siis Mall of Americasta. One more time. Mall of America. Älä tee tuota! Joo, kiitos! Sunnuntai! Oh, there comes Sunday! Ja niin edelleen. Ollaan jossain hevon... Anteeksi, en sano loppuasti. Odottamassa... Kyllä, jossain hevossa ollaan odottamassa bussia 540. Mennään tuohon suuntaan. Ja tuolla suunnassa olisi Mall of America. Siellä on Mall of America, jonne me mentiin ne kolme kerralla täällä 540 tosiaan määrään suuntaan. Tuolta pysäkiltä. Ja päädyttiin Mall of Americaan. Jei! Joo. Nähtiin äsken mies, jolla oli kampa päässä. Niin nähtiin. Mä kävin teollisuusvakoilemassa Mäkkärissä. Pyytämässä vaihtorahoitu kvarttereissa. Me naurettiin äsken bussit miehen tukalle. Ja eilen... Me naurettiin miehen kädelle junassa. Se oli kauhean. Mikä se nyt oli? Karmiva? Karmiva. Eilen myös kerrottiin sitä Mall of Americaa, eikö silleen? Käytin syömässä kuukumus. Mut siitä on video. Niin onkin. Niin. Siellä sinne on videokuva meistä YouTube-kappuksesta vai onko? Fight cheesecake with cheesecake! With cheesecake! With all you got inside! Joo, tätä me tehdään täällä Amerikassa. Mä en todellakaan tiedä, mitä nää laittaa meidän ruokaa, kun me ollaan näin sekasin. Pussi. Joo. Täällä haisee. Täällä haisee tolle ruokapaikalle. Kiinalainen. Joku kiinalainen. Joo. Ollaan, ollaan tosiaan taas menossa sinne Vistin hotellille. Mut tota. Siellä pitäis olla Airon kankura. Joo. Ehkä. Ehkä, joo. Täällä peruttu tai se ei ole. Myöhässä sikana. Puolta tuntia ehkä myöhässä, sanotaanko. Joo. Tällä kertaa me ei lähdetty silleen, että ollaan siellä ihan sika-ajoissa, vaan lähdettiin sillä periaatteella, että ollaan siellä ehkä silloin puolelta, jos ollaan. Ja silloin ehkä keritään, jos keritään. Jos ne pitää sitä. Jos ne pitää silloin. Ja Nähdään sit viimeistä kertaa vissiin noi amerikkalaiset paralistit. Se on niinku ehkä enemmän se syy, miksi me tänään mennään sinne, kun... Joo. Isin yritää. Kun Airon kankuro. Siipa ruski. Täällä on tosiaan melkein kaikki info, myös espanjaksi, mikä on vähän hämmentävää. Siipa ruski. Kiihla vähän nää kielet sekaisin. Mä olen niin monikielinen. Moniulotteinen. Joo, nyt se vielä kaivaa PSP sillä mä en tiedä mitä tässä oikein seuraa.
maanantai-aamu. Joo. Siltä näyttää. Money vaan. Mulla on merkki aukee 10 minuutin päästä. Se aukesi jo. Aukesi jo, anteeksi. Joo, me ollaan vasta tässä. Niin. Ja tämä on Government Plaza. Siellä on korkeita taloja. Sefi osti uuden pelin. Joo, oltiin eilen Gameworksissa. Me oltiin kanssa Tartarus Cafeessa. Meillä kaikilla on samanlaiset voidot. Se ei osaa enää nauraa kunnolla. Täällä on hämmentyviä rakennuksia. Joo. Onko meillä muuta kerrottavaa? Kahvia. Joo. Kahvin jälkeen ehkä. Vaikka me kyllä nukuttiin silleen semmoinen pitkään kuitenkin periaatteessa. Ei oo mun vika, et siellä yläkerrassa natisee niin paljon salattia, et mä en pysty. Ei oo mun vika, musta tulee leipuri. Mit mä oon menossa Mall of Americaan? Taas. No joo. Se on Disney Store. Se on ehkä tää hyvä selitys. Häh? Barnet et Noble. Kirjakauppa. Kyllä. Ja siellä on Starbucks. Aa, jee, kahvi, jee. Joo. Joo. Ehkä me eksytään taas jonnekin Kokomossia syömään sieltä. Joo. Vai, kiinni.